Tervetuloa tänne Eurooppa-nuorten verkkomedian pariin. Oma nimeni on Niko Ruostsaari ja minulla on tänään täällä keskustelemassa Euroopasta ja Euroopan unionista kansanedustaja ja Demarinuorten puheenjohtaja Joona Räsänen. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon. Aloitetaan positiivisilla asioilla. Miksi Euroopan unionista on meille hyötyä? No onhan Euroopan unioni, niin kuin kaikki muutkin kansainväliset järjestöt, nimenomaisesti pienen maan etu se, että meillä on pikkuisen enemmän niitä kumppaneita, joiden kanssa me haemme ratkaisuja sitten sellaisiin ongelmiin, mitkä ei tunne kansallisvaltioiden rajoja. Toisaalta yhtenäisellä politiikalla me pystytään myös vastaamaan siihen, että jos jokainen valtio pitää sitten niistä sovituista menettelytavoista kiinni, niin se on myös meidän etu siinä, että emme joudu tavallaan isompien jyräämäksi. Ja myös tavallaan tämmöisessä edelleen globalisoituvassa maailmassa niin on aika keskeistä se, että me pystytään toimimaan myös tavallaan globaalilla tasolla ja saadaan sinne nimenomaan niitä muskeleita, missä EU on ollut erittäin hyvä Suomen kannalta. Ja jos nyt ajatellaan vaikka viimeisimpiä käänteitä Pariisin ilmastoneuvotteluita, missä aika pitkälti EUlla oli hyvin merkittävä rooli ja Suomi hyvin pitkälti sai omia tavoitteitaan sitten läpi EU-tavoitteeksi ja sitä kautta pystyttiin edistämään tavallaan omaa politiikkaamme. No sitten ihan jos mennään peruskansalaisen tasolle, niin aika pitkälti myös niillä EU-hankkeilla niin laitetaan Suomessa teitä kuntoon, tuetaan yrityksiä, erilaisia alueellisia hankkeita, luodaan sitä elinvoimaa, että kyllä monessa suhteessa siitä enemmän meille nyt etua on ollut kuin sitten ehkä haittaa. Entä mitkä ovat sellaisia politiikan sektoreita, joissa olisi hyvä lähteä vielä syvemmälle integraatioon tällä hetkellä? No se, että tämä integraatiokeskustelu on siinä mielessä mielenkiintoinen, että kun siitä puhutaan, niin että aina, no mitä sillä integraatiolla tarkoitetaan, että tarkoitetaanko me enemmän yhteisvastuullisuutta vai ehkä tarkoitettaisiinko me enemmän sitä, että meillä olisi tietyt pelisäännöt, mistä nyt sitten jokainen omalla kansallisella lainsäädännöllä ja omalla toiminnallaan pitäisi huolen. Ehkä mä itse uskon vähän tähän jälkimmäiseen, että jos nyt katsoo vaikka tätä akuuttia tilannetta, mistä me puhutaan maahanmuuton osalta Euroopassa, niin on se aika kornia, että meillä on vuodesta 1999 asti ollut erilaisissa papereissa EU-yhtenäinen maahanmuuttopolitiikka ja yhtenäiset esimerkiksi turvapaikkakäytänteet ja niin edelleen. Ja näitä ei olla onnistuttu saamaan sitten tavallaan kansallisvaltion lainsäädäntö niin, että suurin piirtein käytännöt olisi samanlaisia eri puolilla Eurooppaa. Ja tämä on ehkä se, missä itse lähtisin hakemaan enemmän sitä yhteistyötä, että niillä politiikan lohkoilla, missä me tiedetään, että niitä asioita ei pystytä tavallaan pysäyttämään kansallisvaltioiden rajoilla, niin taloudessa, ihmisten vapaassa liikkuvuudessa, yritysten liikkuvuudessa, tavaroiden liikkuvuudessa, niin silloin tarvitaan yhtenäisiä pelisääntöjä ja ehkä näiden selkeyttämisessä niin olisi nyt se niin kuin akuutein haaste. Aivan. Mainitsit jo tämän akuutin pakolaiskriisin, mutta mitkä muut olisi mielestäsi tällaisia polttavia haasteita Euroopassa ja Euroopan unionille ja miten näitä tulisi sitten taklata näitä ongelmia? No totta kai, jos me nyt katsotaan esimerkiksi sellaista ongelmaa, mikä on nyt jäänyt vähän vähemmälle keskustelulle, mutta mistä aikaisemmin oli tämän talouskriisin yhteydessä paljon puhetta, niin on esimerkiksi tämä veronkierto. Kun pääomat joka tapauksessa liikkuu vapaasti maasta toiseen, niin on aika keskeistä, että jos me halutaan sitten esimerkiksi ehkäistä sitä haitallista veronkiertoa, niin sitä ei niin kuin yksittäisen kansallisvaltion lainsäädännön ja toimenpiteillä pysty tehdä. Silloin me tarvitaan kansainvälistä yhteistyötä ja siinä Eurooppa pystyisi näyttämään kyllä esimerkkejä ihan laajemmassa mittakaavassa koko maailmalle. Ja tämähän on tietenkin aina valitettavaa, koska tietenkin meillä on Euroopassa sellaisia maita, kenen intresseissä on myös se, että he pystyvät käymään esimerkiksi rahoitussektorilla sellaista kauppaa, missä sitten verottaja ei pääse väliin. Että valitettavat esimerkit niin Luxemburgista, London Citystä ja niin edelleen. Että tämmöiset asiat olisi niitä, missä itse näkisin kyllä mieluusti, että me päästäisiin Euroopassa niin kuin yhteistyöllä nopeammin eteenpäin kuin ehkä nyt sitten tällä hetkellä näyttää. Euroopan unionin väitetään usein kärsivän tällaista demokratiavajeesta. Jos näin on, niin miten me voidaan nostaa tämän demokratiavajeen yläpuolelle? Joo, tämä on mielenkiintoinen haaste, että itsekin olen paljon niin kuin pohtinut. Tämä tavallaan on ehkä kaksijakoinen tilanne. Tämä toisaalta tulee siitä, että Euroopan unioni joka tapauksessa sen ehkä ihmisen näkökulmasta on aika kaukainen asia. Se on ehkä aika kasvoton asia, että vaikka parlamentti
parlamentti perustettiin ja parlamentin rooliakin ollaan vahvistettu, niin silti ehkä parlamenttia pidetään aika lailla etäisenä. Ja toisaalta sitten kuitenkin, kun de facto päätöksentekoa edelleen hoitaa sitten valtioiden päämiehet. Ja tästä tulee varmaan tavallisille ihmisille niin kuin kuvitelma, että ei oikein tiedä, kuka nyt näistä asioista vastaa. Ja sitten kun meille vielä tavallaan Euroopan komissiokin, mikä ehkä perinteisessä tämmöisessä demokratiakäsityksessä lähtee siitä, että se on se hallitus, mikä vastaa sitten taas parlamentille, ja kun taas sitten näin ei ole, niin ehkä siinä itse, mitä on pohtinut ja mitä demarit on pitkään pohtinut, että olisiko mahdollista se, että meillä todella parlamentti olisi se, mikä de facto sitten valitsisi komission, ja myös se voi valittaa ja muodostettaisiin niiden poliittisten voimasuhteiden mukaisesti, mitä parlamentissa on. Niin tällöin ainakin se tavallaan vaalien tulos konkretisoituisi sitten sille äänestäjälle paljon ehkä paremmin kuin tällä hetkellä. Euroopan parlamenttiin liittyen, niin puhutte periaateohjelmassanne siitä, että Euroopan parlamentin paitsi valmisteluvaltaa on kasvatettava, myös parlamentin roolia talous- ja rahapolitiikassa. Miten käytännössä voitaisiin vahvistaa Euroopan parlamentin valtaa talous- ja rahapolitiikan alueella? No ehkä ainakin semmoinen niin konkreettinen kysymys liittyy vaikka, jos mietitään parlamentin budjettivaltaa, että kun meillä parlamentin päättämä budjetti, kun se budjettikausi on pidempi kuin se itse parlamentin kausi. Esimerkiksi tällä hetkellä me ollaan sellaisessa tilanteessa, että nyt valittu parlamentti ei käsittele ollenkaan Euroopan budjettia, vaan seuraava käsittelee vasta seuraavien vaalien jälkeen. Niin tämä olisi varmaan semmoinen niin kuin järkevä toimenpide, missä me tämä budjettikausi tuotaisiin saman pituiseksi kuin sitten parlamenttikausi, jolloin se on jokaisen parlamentin asia sitten päättää, että mihin niitä rahoja kohdennetaan. Ja kyllähän nytkin Euroopan unionissa niin tätä tavallaan näitä lisätalousarvioita, jos vähän tälleen niin kuin suomen kielellä niitä kutsuu, niin kuin tehdään, mutta nehän on paljon enemmän tavallaan sitten lähtöisin niin jäsenmaiden toiveesta, komission toiveesta kuin itse sitten parlamentin näkökulmasta. Ja tämä olisi ehkä semmoinen tavallaan toimenpide, minkä ehkä itse olisin valmis tekemään, että sidottaisiin se parlamentin budjettikausi saman pituiseksi kuin sitten parlamenttikausikin on. Aivan. No vielä Euroopan parlamenttiin liittyen, niin muun muassa nimenomaan Euroopan parlamentti on ehdottanut tällaisia eurooppalaisempia eurovaaleja, joissa sitten tämä vuoden 2014 vaaleissa ensimmäistä kertaa kokeiltu kärkiehdokasjärjestelmä sidottaisiin lainsäädäntöön ja näiden kärkiehdokkaiden eli komission puheenjohtajaehdokkaiden suosio mitattaisiin sitten tämmöisessä koko Euroopan laajuisessa vaalipiirissä. Mitä mietteitä tällainen ehdotus herättää? No joo, tämä tietenkin vaalijärjestelmää koskevat kysymykset, niitä aina sopii todella tarkkaan niin kuin harkita, ja sitä keskustelua on Suomessakin pitkään käyty, mutta että kyllä mä näkisin ja mahdollisena sen, että nimenomaan eurovaaleissa niin me tuotaisiin tavallaan tämmöinen vähän laajempikin vaalipiiri siihen, että onko se sitten komission puheenjohtajaehdokas vai olisiko tulevaisuudessa niin, että jokaisesta maasta vaikka osa valittaisiin tai maapaikoista osa valittaisiinkin niin, että vaalipiirit olisi paljon isompia, toisin sitten useamman maan kokoisia tai sitten koko unionin kokoisia. Ja tätä varsinkin henkilöt, jotka ovat Euroopan parlamentissa istuneet, niin ovat ehdottaneet. Ja en näe nyt syytä, että minkä takia tämmöistä järjestelmää ei voisi harkita. Entä mitä ajatuksia herättää sellainen ehdotus, että Euroopan parlamentin vaalit järjestettäisiin näiden ylikansallisten puolueryhmittymien nimekkeiden ja symbolien alla sen sijaan, että ne on nykyään nimenomaan kansallisten puolueiden ehdokkaita? Niin, no tämä varmaan sopisi, jos nyt Suomea ajattelee, niin varmaan sopisi niin sosiaalidemokraateille ja kokoomukselle. Mutta sitten me tullaan sellaisiin puolueryhmittymiin ja puolueisiin kansallisvaltioissa, millä se tavallaan se suhde sit siihen parlamenttiryhmään ja eurooppalaiseen puolueeseen ei ole niin vahva. Kaikilla ryhmittymillähän ei ole niin vahvoja eurooppalaisia kattopuolueita ja he kuuluvat sitten johonkin parlamenttiryhmään tavallaan toisella perusteella. Et tässä mä näen ehkä sen ongelman, että koska kuitenkin niin kauan kuin meillä äänestäjä äänestää Suomessa jonkun suomalaisen poliittisen puolueen asettamaa ehdokasta, niin ollaan sitten siinä ongelmassa, että jos pitääkin kamppailla sitten eurooppalaisten tunnusten alla, niin tulee tavallaan sitten se vaikeus, että mikä se on sitten tällä puolueella, kun ei ole vaikka eurooppalaista kattopuoluetta, joilla uudella puolueella ne on taas sitten paljon vaikeampaa. Henkilökohtaisesti ja niin kuin demarit on aina niin kuin lähtenyt siitä, että meille on niin kuin selkeää se, että se mitä Euroopan
demarit tavallaan kollektiivina ovat tekemässä, niin sitä pitäisi myös eurovaaleissa pystyä paljon konkretisoitumaan sitten myös täällä vaalikeskusteluissa. Et eihän se niin ole, että SDP lähtenyt europarlamentissa jotain muuttamaan, vaan kyllä se on osa isompaa viitekehystä ja silloin on järkevää, että nimenomaan niitä Eurooppa-puolueen tasoisia vaaliohjelmia niin yritettäisiin jalkauttaa entistä paremmin sitten kansallisvaltioihin ja niistä käytäisiin sitten keskustelua, eikä niinkään aina sitten vaan niistä kotimaan kysymyksistä. Jos hypätään takaisin talous- ja rahapolitiikkaan, niin viime aikoina on ollut paljon puhetta talous- ja rahaliitto EMUn niin sanotusta viimeistelystä. Mikä on oma näkemyksesi, että miten EMUa pitäisi uudistaa tai kehittää tällä hetkellä? Tämähän on mielenkiintoinen nyt tällä syksyllä ja oikeastaan tässä kevään mittaankin, niin meillä eduskunnassa on suuri valiokunta tätä pitkään nyt on käsitellyt. Ehkä ne, mitkä siihen tavallaan ne suurimmat intohimothan liittyy siihen, että no, ollaanko me menossa sitten kohti enemmän ja enemmän yhteisvastuuta, velkaunionia. No, itse en pidä sitä kovinkaan poliittisesti realistisena, että näin kävisi. Se ehkä mikä tavallaan omasta näkökulmasta olisi ihan mielenkiintoista käydä se keskustelu nyt tässä yhteydessä ja mitä ollaan vähän väläytelty, niin kyllä aika kriittisiä puheenvuoroja ja talousoppineiltakin tulee näitä meidän tavallaan vakavaraisuussäännöksiä ja ylijäämätavoitteita ja alijäämäsäännöksiä vastaan, että tämmöisessä tilanteessa, kun me nyt ollaan nollakasvun aikakaudella ja Euroopassa oikeastaan kaikkialla ne kasvuluvut on aika vaatimattomia, ehkä sitten lukuun ottamatta muutamia maita, niin tulee kysymykseen se, että kannattaako meidän ylikansallisella sääntelyllä nyt näin paljon sitten erilaisia talouspolitiikan mahdollisuuksia ja keinovalikoimaa rajata. Ja ehkä tässä, kun itse muutenkin yleisesti uskoo ehkä mieluummin tämmöiseen myötäsykliseen talouspolitiikkaan ja elvyttävämpään talouspolitiikkaan, niin ihan siitäkin näkökulmasta niin olisi vähän valmis näissä asioissa joustamaan. Tässä aiemmin mainitussa poliittisessa ohjelmassanne kuitenkin ehdotatte, että jäsenmaiden talouspolitiikkoja koordinoitaisiin aiempaa tiiviimmin unionin viitekehyksessä. Minkälaisia konkreettisia mekanismeja tämä olisi tarkoittaa? No siinä varmaan totta kai, kun puhutaan näistä pelisäännöistä, että minkälaisia yhteisiä pelisääntöjä voisi olla, ja kyllähän me ollaan lähdetty nimenomaan siitä, että esimerkiksi pitäisikö meidän harmonisoida, tai ei välttämättä harmonisoida, mutta sopia joitain alatasoja esimerkiksi tietyille verokannoille. On aika paljon puhuttu siitä, että pitäisikö Euroopan laajuisesti olla esimerkiksi arvonlisäverolle joku alaraja, koska me joka tapauksessa, kun tavarat ja palvelut liikkuvat sitten vapaasti, niin olisiko sillä kilpailua tervehdyttävä vaikutus. Toisaalta sama koskee myös ihan yritysveroa, että jos me mietitään yhteisöveron osalta, niin ihan mielelläni näkisin sen, että meillä olisi Euroopan unionissa joku tietty alaraja, mitä sitten kukaan ei alentaisi ja sitä kautta hakisi sitä kilpailuetua sitten omalle maalle. Ja tämmöiset kysymykset on ehkä niitä, mitä demarinuoretkin on halunnut nostaa keskusteluun. Entä sitten Euroopan keskuspankin rooli, joka on ollut aika merkittävä tämän eurokriisin hoidon aikana? Minkälaisia tulevaisuuskehityksiä itse näkisit Euroopan keskuspankin? No ehkä niitä suurempia, mitä tässä niin kuin itse toivonut, niin on se, että tavallaan Euroopan keskuspankin tässä mandaatissa, kun me lähdetään toki ensimmäisenä tästä inflaatiotavoitteesta, ja sitten siellä tulee myöhempänä myös tavoite tai klausuuli liittyen siihen, että pitäisi edistää myös yleisesti talouskasvua ja työllisyyttä ja niin edelleen. Niin entistä vahvemmin jopa tämän kuin inflaation jopa ihan rinnalle, ehkä jopa ohikin, niin voitaisiin nostaa nimenomaan se tavoite, että myös rahapolitiikalla huolehdittaisiin sellaisessa tilanteessa, missä meillä muuten työllisyys uhkaa mennä sitten alaspäin ja syntyy työttömyyttä, niin se olisi myös suurempana tavallaan ohjenuorana sitten EKP:lle. Sitten on paljon puhuttu tästä EKP:n demokratisoinnista, että millä tavalla sitten nimitetään esimerkiksi johtokunta ja niin edelleen. Ja varmaan tulevaisuudessa on tarvetta pohtia, että olisiko siihenkin tuotava joku demokraattinen elementti sitten, että miten niihin nimityksiin sitten vaikutetaan. Siinä tietenkin sitten täytyy huolehtia siitä, että täysin tämmöinen niin kuin itsenäisen keskuspankin ajatus ei aivan niin kuin murene. Mutta jos nyt ajattelee niitä eroja, mitä on ollut esimerkiksi Yhdysvaltain keskuspankin ja sitten taas Euroopan keskuspankin toimissa, niin kyllähän Fed on
ehkä potenssiin 2 tehnyt sen, mitä EKP on tehnyt. Ja kyllä se näkyy sitten myös ihan, jos katsoo työllisyyslukuja tai talouskasvulukuja sitten Amerikan mantereella, että ehkä sellaisia samanlaisia toimenpiteitä niin olisi vaatinut jo paljon aikaisemmin sitten EKP:ltä. Aivan. No tähän mainittuun työttömyyteen liittyen, niin samaisessa ohjelmassa ehdotatte Euroopan laajuista nuorisotakuuta. Mitä se käytännössä tarkoittaisi? No oikeastaan sitä, mitä tässä nyt on jo viime aikoina tapahtunut, että viime hallituskaudella aika pitkälti Euroopan maista käytiin kopioimassa sitä Suomen mallia, että millä tavalla se soveltuisi sitten eri puolille Eurooppaa. Ja kyllähän se niin kuin johtoajatus on siinä, että joka puolella Eurooppaa lähdettäisiin siitä, että 3 kuukauden kuluessa siitä, kun ihminen ilmoittautuu sitten työttömäksi työnhakijaksi, niin katsottaisiin, että minkälaisen toimenpiteiden piiriin hän pääsisi, että on se sitten työpaikkaan pystyttäisiin ohjaamaan jonkin tuettuun työllistymismahdollisuukseen, työpajan koulutukseen, mitä ikinä se sitten olisikaan. Ja tavallaan tällä pystyttäisiin nimenomaan vastaamaan siihen kriisiin, mikä meillä varsinkin Etelä-Euroopan maissa on, missä meillä nuorisotyöttömyys on lisääntynyt merkittävästi. No Euroopan laajuinenhan tämä Youth Guarantee niin jonkun verran nytkähti eteenpäin, että kyllähän sinne rahoitusta viime parlamenttikaudella kohdennettiin. Ja oikeastaan siinä nimenomaan haluttiin tukea niitä maita, missä tilanne on kaikista huono, ja se oli minusta ihan perusteltu päätös. Mutta tässäkin varmaan semmoisten yhtenäisten käytänteiden levittäminen, yhtenäisten pelisääntöjen sorvaaminen, niin sitä kautta voitaisiin päästä eteenpäin. No jos lopuksi siirrytään vielä ulkopolitiikan ihmeelliseen maailmaan, niin minkälaisena näet tulevaisuuden Euroopan unionin ulkopoliittisena toimijana? Joo, tämä on oikeastaan tässä ajassa niin hyvin mielenkiintoinen kysymys. Nythän me oikeastaan nähdään, että mihin tämä meidän yhtenäinen ulkopolitiikka ja toisaalta myös yhtenäinen turvallisuuspolitiikka muotoutuu, että nyt kun Ranska aktivoi tämä avunantolausekkeen ja siihen jokainen maa on sitten omalta osaltaan niitä vastauksia antanut, että mihin se vielä tavallaan menee, että tuleeko tässä yhä entistä enemmän myös tämä turvallisuuspoliittinen näkökulma esille. Ulkopolitiikan osalta sanon sen, että varmaan niissä asioissa, missä on helpompi löytää esimerkiksi eurooppalaisia yhtenäisiä näkökulmia, niin ulkopolitiikan yhteistyötä on helppo tiivistää ja koordinaatiota sitten lisätä. Jos nyt ajattelee vaikkapa Pariisin ilmastoneuvottelu tuli hyvä esimerkki siinä, missä Eurooppa toimii aika yhtenäisesti, jolloin tämmöisessä kysymyksissä niin on aika helppo lähteä siitä, että yhä enemmässä määrin jokainen Euroopan maa voi sitten seistä sen yhteisen ulkopolitiikan ja ulkopoliittisen edustajan takana. Toinen varmaan liittyy toivon mukaan päästäisiin jossain vaiheessa siihen, että esimerkiksi veronkierron vastaisissa toimenpiteissä tehtäisiin yhä enemmän yhteistyötä. Mutta sitten täytyy samassa keskustelussa niin kuin hyväksyä se, että meillä on myös tiettyjä sellaisia kysymyksiä, missä meillä valtioiden väliset ulkopoliittiset intressit aika paljon eroaa. Eli jos nyt ajatellaan vaikkapa tätä Ukraina-tilannetta, mikä sitten eskaloitui ja sitten kun Eurooppa lähti siinä toimimaan, niin onhan se myönnettävää, että kyllähän siinä esimerkiksi tietyillä osapuolilla, ainakin Suomessa, oli hyvin erinäiset näkökulmat, kun vertaa vaikka Baltian maihin. Ja näiden yhteensovittamisessa on aina haasteensa. Kannatan lämpimästi sitä, että Eurooppa toimisi globaalissa maailmassa hyvin yhtenäisesti. Ja se vaatii sitten sen, että aika monessa asiassa niin pitää löytyä sitten sitä joustovaraisuutta ja toiseen sitten kansallisvaltiolta. Mutta kokonaan tavallaan kansallisvaltioiden omaa ulkopolitiikkaa, niin ei me voida koskaan sitä kokonaan ulkoistaa EU-hoidettavaksi. Hyvä esimerkki on esimerkiksi tämä itärajan tilanne, missä Suomen piti löytää poliittista ratkaisua Venäjän kanssa siitä, että miten me tämä turvapaikanhakijoiden tilanne nyt ratkaistaan. Niin jos se olisi ollut EUn hoidettavana, niin en olisi uskonut, että sitä näin hyvin oltaisiin pystytty hoitamaan. Että ehkä näissä suurissa kysymyksissä, missä meillä löytyy yhtenäisiä näkemyksiä paljon helpommin, niin sitä yhteistyötä kannattaa syventää ja kannattaa tehdä keskitytymmin sitä yhteistä työtä. Ja sitten taas tietyissä asioissa hyväksyä, ne on sitten kansallisvaltioiden asioita. Kiitos haastattelusta, Joona Räsänen. Kiitoksia.